Eikä tässä haastattelussa vaan laiteta sanoja mun suuhun. Ei tietenkään. Siis me leikataan tää niin, ettei taas vaikuta haastattelulta. Otetaan kato paloja sieltä täältä, me koostetaan niistä sellainen sun tarina. Mä asun nykyään mun pikku hauvelin kanssa Helsingin Kalliossa ja on tällä hetkellä 20 ja siis ihan just äskettäin täytin. Mä oon ailahdellut parisuhteissa nyt yli vuoden ja kaksisuuntainen mielialahäiriökin on päässyt kehittymään, mutta pääsikin, koska se nyt on trendikästä. Mä haaveilen, että musta tulisi joku TV-sisustussuunnittelija. Eniten mä vapaa-ajalla tykkään pitää huolta mun kunnosta, mut tässä on nyt ollut vähän kaikkea ja mä tykkään esittää ja keksii tarinoita ihan omasta päästä. Mä tosiaan oon ollut heteroseksuaali. Mä luulin, että sitä varten olisi ollut rokotukset, mutta se tuli sit takaisin yläasteella. Silloin mä suhtaudun kaikkiin ihmisiin ihan täysin normaalisti, mut sit mä tajusin joskus just yläasteella, kun mun kaverit alkoi kiinnostua tästä heteroseksuaalisesta kulttuurista. Silleen, että mun hyvä ystävä sanoi, että se on mennyt teininä kihloihin ja on nyt raskaana. Sitten mä vähän ajan päästä tajusin, että mä oon itekin kihloissa. Mut silloin mä kasvoin vielä tynnyrissä ja mun maailmankuva oli silloin todella erilainen. Silloin erilaisuus vielä pelotti mua ja epäluulo toi turvaa. Sit kun mä olin ekaa kertaa kihloissa ja sit kun me oltiin jo erottu ja palattu yhteen ja erottu ja rakastuttu ja niin mä jossain vaiheessa rakastuin siihen uudestaan. Ja mä olin silloin 15 vuotta ja mä jo tiesin kaiken rakkauden. Sit kun me erottiin kahden viikon jälkeen, niin mä halusin mun luokkasormuksen takaisin, enkä mä saanut ja sitten mä jouduin ostaa itselleni uuden sormuksen. Sitten mä tutustuin sellaiseen suulaaseen ja viinaan menevään tyttöön, joka jakso puhua ja oli hirveästi mun tukena baareissa ja se tykkäsi ihan hirveästi portsareista. Ensin se aiheutti mulle hirveästi ongelmia, enkä oikein ymmärtänyt, että miten se jakso olla sellainen. Kunnes yksi päivä mä sitten tajusin, että sehän on faghag, ja kun se kuitenkin yritti parittaa mua sen parhaalle kaverille. No, sit treffeillä sen paras kaveri halusi polvistua mun eteen, ja mä annoin, kun mulle ei sinänsä ollut asiaa vastaan mitään. Sitten mun uuden ystävän polvistuessa mä koin syvän henkäyksen, ja siitä lähtien mä en enää pystynyt kieltää, etteikö se osaisi asiaansa, vaikka olisi halunnutkin. Sit mä lähdin sellaiseen baariin, ja sit siellä baarissa mä päätin, että okei, mä lähdin jatkoille, ja lähdin sit seuraa sellaista tyyppiä. Mä tein sit sellaisen ratkaisun, että haluan lähteä sen luota aamulla ekalla sporalla takaisin mutsin luo. Sit siihen tuli se, että mä tein sellaisen päätöksen, että mä en enää halua olla kihloissa tytön kanssa, että mä en enää halua valehdella itselleni. Et se, mitä jotkut homoista sanoo, ei ole se, mitä valistuneet ihmiset sitä oikeasti ajattelee. Mä hyväksyin itteni ja tajusin, että mähän on syntynyt tällaiseksi ja oikeastaan, että mä saattaisin tykätäkin siitä. Sit mä tajusin, että haluan sieltä äidin luota omaan kotiin. Sit mä vaihoin Facebookissa parisuhteen tilan sinkuksi ja sit se tyttö suuttui siitä ihan hirveesti. Sit se kysyi multa, että mitä tää on. Mä selitin sille ja se oli ihan ok. Sit alkoi palaset loksahtelee mun elämässä. Silloin kun mä oon ollut naisen kanssa, niin mä en oo vaan ollut onnellinen mies. Kuitenkin kun mä haluan olla onnellinen ja mun sydän kaipaa onnea, niin sitä heterosuhteessa mä en sit löytänyt. Mä halusin vaan olla ylpeä ja onnellinen, että mä oon mies. Sen baarireissun jälkeen mulla oli kyllä ihan kaumea krapula ja vähän morkkiksi, kun sen kunnin piti olla täydellinen, mutta se olikin ihan kaamea ja vähän pulska. Mulla oli pelkotiloja tärineitä ja mä rukoilin, ettei tollasia mörköjä enää tulisi vastaan. Lähtis tollaset hirviöt menee täältä, kun en mä niiden kanssa kuitenkaan voi olla. Sit puolen vuoden jälkeen mä aloin elämäni sellaisessa kuplassa, missä tollasia ei oo ollenkaan. Ne oli vaan kadonnut. Se tuntuu nyt kuitenkin tosi omituiselta, kun muistaa millaisia silloin oli. Nyt kun mä katson mun ystäviä, niin no onhan ne ihan mielettömän upeita. Mut mä osaan kyllä pitää ne ihan ystävinä. Mä oon jo nyt vuosia ollut ihan täysin umpihomo. Ja jos kerran kouhublondikin voi mennä naimisiin, niin miksei sit homotkin.
mä oon ihan elävä esimerkki siitä, että siitä puolesta ei tarvii päästä eroon. Mulla sille ihan ok, että ihmiset on erilaisia ja kyllä mä pystyn naisten kanssa olemaan ihan normaalisti. Vähän niinku siskojen tai äidin kanssa, mut en mä noista lesboista vieläkään oikein ymmärrä. Baaris tulee silleen niinku, että sä tolleen voi oikein kierroa kattoo, että se on jokaisen oma asia, jos ne haluu tuolta näyttää. Mut kuka niille sit kertoo, jos sen mä? Siis jos me ei baarissa kerrottais omaa totuutta siitä, että kuka on ollut kenenkinkaan, niin mistä me puhuttais? Ja mistä ihmiset sit kuulee ne juorut, jos me niitä kerrota? Mä en voi tajua, että kun ihmiset ei enää lähde baariin, vaikka niistä puhutaan paskaa. Kun siellä baarissa hiljennetään kuitenkin ne ihmiset, jotka yrittää meistä puhua pahaa. Itelläni on kuitenkin sellainen suhde baareihin, että kyllä mä niissä käyn. Niissä saa kuitenkin olla ihan oma itsensä. Siellä kun voi kommentoida suoraan ja totuudenmukaisesti. Eikä tarvii yhtään miettiä, että ottaako joku hernettä nenään. Miten sä haluaisit rohkaista niitä nuoria, jotka ovat nyt samassa tilanteessa tai painii samojen asioiden parissa? No, ihan ensin se, että hyväksyy itsensä sellaisena kuin on. On sitten GLBTFAITR tai joku muu. Ja lähtee sit ulos ihan omana ittenään ja uskaltaa luottaa itteensä. Ja sit vaan hyväksyy sen, että mun ei tarvii muuttua. Mä oon elävä esimerkki siitä, että ihminen voi elää onnellista elämää ihan omana ittenään.